Morjesta. Nyt olisi remmiahin taas iskussa. Eli siis korjattu, niin lähdetään tätä tästä nyt asentelemaan. Tää on siis Eatoni M62. Saatiin kun saatiinkin auto taas pelittämään. Siinä oli pientä ongelmaa. Hihnan kanssa, mä en tiedä mikä siinä oli, mutta se ei tahtonut mulla on kuusiurane. On hihnapyörä tuossa remmiahtimessa. Ja laturis, niin ei tahtoi hypätä sille väärälle uralle aina. Mä en tiedä oikein mikä siinä oli, mutta mä sain kumminkin sen pelittämään siitä sitten loppujen lopuksi. Mutta joo, käydään vähän katsoa, mitä me saatiin aikaiseksi.
legendaarinen ura tuolla. Ja tämmöinen remiahtinen tuolla. Niin se hyppäisi tuohon reunimaisen uraan jostain syystä. Ja kun on sisempää. Sisempää uraa siis. Nyt toimii ihan mainiosti, ettei tästä mitään ongelmaa. Ja tosiaan täällä oli semmonen ongelma, että tuo tulppa, niin tai tulpan johto, niin maarotti tähän mun ilmanpusterisysteemiin. Vähän näin. Ja se pystyi maarottaa jotenkin koriin sitten, en mä tiedä osuiko se tähän sitten vai minnekä, niin ei käynyt kaikilla aina välillä tää auto. Mä että mikä ihme vika siinä on, mutta se kipinä vaan löi läpi täältä näin. Mutta enää ei oo mitään ongelmaa, että hyvin pelitty. Ja nyt tosiaan ei oo remiahin päällä. Remiahin ei pyöri niinku näkyy tää. Ja mä vetäisin se päälle tuolta. Tämä on kyllä se hienoin ominaisuus tässä. Nipätään tuosta vaan Mad Max-tyylinen kytki ja käydään kattoon. Vähän muuttu ääni täällä nytte. Ja oli ihan mukavasti. Mitä mä nyt oon kerinyt testaamaan, niin ihan mukavasti pelittää. Härski on kyllä. Härski vekooti. Käyväs kattoo. Tapahtuuko täällä mitään? Koskemaan, niin on rajoittimella tämä jo. Juu, on kyllä huomattavasti hätkimmän tuntunen nyt. Ja tännehän tuli se eri kaasuläppäkin tällä kertaa ja tuli muutakin vähän muutosta. Niin. Tai vähän parempi kaasuläppä kotella. Mutta juu, hyvin pelittää. Kuvataan pieni ajopätkä tähän loppuun vielä. Morjens!